teet, terve moro hei. Tänään on retkiaston kuntoajot ja reitti on Jarnon päässä. Tästä tulee vain hyvä päivä. Mitäs meillä on luvassa tänään? Erittäin pieniä teitä ja metsää, polkua ja Mäntsälän kirkko ja mäkki. Ja Hirvihaaran kartano. Ja takaisin pieniä teitä. Yes. Ei muuta kuin naatiskellahan tästä päivästä. Tervetuloa kyytiin. Meillä oli hyvin vauhdikas lasku. Itsehän on ottanut siis alkulämmöt tälle päivälle polkemalla 38 kilsaa kotoa tonne Kellokoskelle. Mukavaa siis lähteä suoraan lämpimiin jaloja ajelemaan. Inseeraa vähän rustattu viime päivinä. Tässä on uusi tanko. Vähän taivutettu tämmönen retkimalli. Mukavampi kuin flättitanko. Uudet vaijerit on asennettu ja vaihtajat ja jarrut säädetty. Lokari laitettu eteen. Rihtaus tehty. Sellaista kevyt huoltoa. Latua. Latu auki. Jaha, Tapio lähti. No se kun menet vaan. Käytetään kierroksia silti. Tää meinaa niinku tippailla herkästi kun haluaa tuonne mukaan. Joo. Voi hirviä. Ratsastat sillä hirvellä maaliin. Ihan uskaltamisen mukaan. Miltäs Tapio maistuu Kanioli? Tämmönen urbaaninen hiekkatie. Tai tää nyt ennen urbaani hiekkatie tai jotain ihan muuta. Tännehän pyörä on tehty. Niin no, Kanioni. Niin. Kyllä. Siinä menee polku ja sitä varten on polkupyörä. Niin. Nyt mennään katsomaan yksi umpeen. Mä oon se itse keksin. Trail bike. Melko pitkä pätkä on, että on menty ajamalla. Aivan siihen tyssäsi. Lampi on siellä. Onko kalavehkeitä? Ei tullut mukaan. Ei on nyt kun sormikoukku. Lampi on kuivunut, mutta yksi ja ainoa kosteikko, mikä on jäljellä, niin on keskellä polkua. Erikoisportteja.
Vesistön nimi Mustijoki. Siis Nummistenkoski. No oon mä monella revetillä tässä käynyt. Kuin puusilmänä mä ajan? Numminen. Niin. Kyllä. Siinä on 2 ääripäätä, kun Jarno vetää sinkulalla tuolla edessä. Mutta pakko nopeata. Itse tämmöisen vaihtoehtopyörän ystävänä. Kellä on täällä tämmöstä yliraskasta hybridiä keveimmällä. Kaikilla on hyvää. Kilsaa ajettu Kellokoskelta. Nyt ollaan Mäntsälässä, missä kohta syömään. Itselleni on kyllä tuota kotoa lähtien kilometrejä jo 78. Ei vielä mitenkään mahdottoman ajettu olo. Se on ne yleisluonnehdinta tästä pyörästä, että kyllähän monella muulla konkelilla saattaisi vähän helpommin eteenpäin päästä, mutta tämmönen ajopäivä suorastaan huutaa tämmöstä vaihtoehtopyörää. Voidaan ehkä syödä sisällä. Joo. Vai halutaanko syödä tässä? Tässä vaan. Kesällä. Saa siellä sisälläkin. Kuumakalleja. Tossa kato seinän vieressä vähän parjosampaa sitten. Joo. Ei tällä muita kauas kun meni. Vallotetaan koko mäkkäri sitten. Miltäs meno maistuu? Tässähän tää ajaessa. Ihan ajamalla selvitty toistaiseksi. Niin, toistaiseksi ainakin. Se oli mietinnässä, että mitkä nämä mun renkat tossa. Valpe Road Cruiser. Mä sanoin sulle, että Joo, niinhän sä sanoit. Sityrenkaat. Onko ne jotenkin haljennut tosta vai mikä hirviä skraidu täällä? Kato. On sielläkin. Mä luulen, että tohon on vaan osunut tuolla mettässä joku Kivi raapassus siihen. Niin, kato kun siinä on ylempänäkin on tommoinen. likaa tossa, kato Joo. jos kynnellä raapassu joku, tai kivi raapassu joo. Jotain pientä siinä. Ei mitään, kun ei sisärengas paista läpi, niin kaikki hyvin. No mulla on uusi suuri mukana nyt. Niin, mullakin. Vai sitten. Onko päällisrengasta? Mitä mulla ei oo mukana? Älkää vaan, joo, pois. Voitit kilpailun, kuka rullaa pisimmälle?
maisemien kahtelu, pyöräajaminen tietysti, lämmin kesäpäivä, hyvä ajoseura, syöminen, juominen. Kohta 90 mittarissa kotoa lähtien. Sen viippauksen kohdalla. Vissikin alle parikymppiä tätä meidän yhteislenkin reittiä vielä jäljellä. Tai mistä minä tiedän. Reitti on tuo yhden mestarin päässä, niin mä haluan mennä sanomaan. Voipi olla, että ajelen tätä vielä kotiinkin, niin se on sitten kyllä pitkästi toista sappaa. Sehän maistuu. Täällä on pieni kivikkojuurekko silkus. Kepieläkeen löysää hiekkaa, se oli kunnon ansa. Jee! Se oli 72 kilometriä. Mä alan tuntemaan tämä sinun pääsi. Mä jotenkin tunnistin sen viimeisen kivikkopolun. Muistin, että puolet on ajettava ja puolet talutan ja sen jälkeen sen laskun. Sitten tuo pienempi mahtuu tuon laukun alle. Niitä meni niinku 2. No niin, reilu 70 ajettu. Nyt on hyvä ystäväni tullut aika kiittää sinua tämän videon kahtelusta. Toivotan sinulle rattoisa aikaa seuraavaa pyöräilyaktiviteettia odotellessa. Kiitos kun olit mukana. Heippa! Kiitos vielä reitistä. Kiitoksia, oli ilo taas olla mukana. Tai vetää yleensäkin tämmöstä sekopäistä reittiä. Mitä muut tykkäsit? Tykkäsin, kiitos. Hyvä reitti, kiitos. Se oli ihan mahtava reitti. Tähän on hyvä lopettaa.